Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Olin alkamassa lämmittää itselleni ruokaa, mutta se oli jäässä. Me siis yleensä jäähytetään meidän ruoka tuossa terassilla. Ja nyt oli taas jäänyt toi loppuruoka siihen, niin se oli jäätynyt. Mä annan sen vähän aikaa pehmentyä tuossa pöydällä. Ja mä tulin varastosta hakemaan nyt turvaporttia. Mä aion laittaa siis meidän kodinhoitohuoneeseen turvaportin. Ja täällä on siis tää turvaportti, mikä oli siinä nykyisessä Rassen huoneessa, niin tässä on tää kissaluukku, niin se on tosi hyvä, niin sulo pääsee kuitenkin vessaan ja juomaan aina kun haluaa. Tässä on vaan nyt semmonen homma, että mä oon fiksuna laittanut tähän turvaporttiin kiinni tämmösen pussin. Ja täällä pussissa on nää reunapalat, mitkä tulee ovenkarmeihin. Mutta multa puuttuu kokonaan tästä ne itse tinnit. Tervetuloa mukaan mun päivään! Pari tuntia mennyt aika eteenpäin. Iskä ollut tosiaan melkein sen pari tuntia nyt meillä ja Rasse heräsi just kun iskä tuli, niin iskä on leikittänyt Rasmusta ja mä sain tehdä tietokoneella. Mä olin siis unohtanut editoja loppuun asti, tai siis mä olin itse asiassa unohtanut lopettaa viime vlogin. Niin mä editoin äkkiä sen loppuun ja laitoin YouTubeen ja sitten tuossa Instassa yritin vastailla muutamiin viesteihin, jäi todella pahasti kyllä kesken vielä, ja nyt mä tulin vielä varastaan, kun iskä oli tuolla Rassenkaan, niin ehtiin tuohon turvaporttiin nyt niitä jutskuja, että mä saisin asentaa sen hei, tossa on yksi. Tämmösiä, tää on mun mielestä siitä. Tämmösiä ehin, siis 4 kappaletta, mutta miten ihmeessä ne on täällä levällään. Ja sit tähän pitäisi olla vielä ne kiristysjutut, mutta siis kun mulla on ihan semmonen muistikuva, että mä laitoin nää semmoseen omaan pussiin ja kiinni tohon porttiin, mutta ei ne näköjään oo tuolla. Yes. Tämmönen, näitä mä ehin. No, tarkena, en tarkena. Siis näitä mä, miten toi on tuolla? Yksi löyty. Meillä on täällä varaston peräseinällä siis tämmösiä, niin täällä. Ja hei, täällä on muuten näitä pistorasioihin näitä suojatulppiakin. Tää meidän varasto on kyllä taas sitä vaille, että tää pitäisi siivota. Onko täällä nämä kaikki? No on ainaski, yes. Yes. Pappa lähti kotiin ja tittididi, meillä on turvaportti. Toki tässä on nyt tää kissaluukku, jonka mä ajattelin, että tän voisi pitää auki, koska sulla on vessa on tän portin takana tuolla meidän vessassa. Niin katsotaan kauan menee ennen kuin Rasmus hoksaa, että hän mahtuu tosta luukusta. Mä veikkaan, että ei mene kyllä kovin kauan. En muista sanoinko tämän videon aluksi, mutta aamulla kävi eräs mun tuttava täällä hänen vauvansa kanssa. Tai siis tää vauva oli jo yli vuoden ikäinen kävelee. Niin, tai taaperossa silloin varmaan, onko? Mutta kuitenkin, niin sit just hänen kanssa siinä puhuttiin siitä, että miksi tieteen tahtojen tehdä elämästä vaikeampaa. Ja puhutaan nyt nimenomaan niin kuin tästä vauva-ajasta. Että kun meilläkin toi turvaportti on tuolla varastossa ja Rasmus on ihan jatkuvasti menossa tonne kodariin ja kaataa Alman vesikuppia ja muutenkin silleen tuolla kodarissa kaiken näköistä touhua, vaikka me ei itse siellä olla, niin miksi mä vaan laita siihen sitä turvaporttia, että arki on hieman helpompaa. Nyt mun ei tarvitse jatkuvasti olla kahtomassa, että taas kun se kerkesi sinne vesikupille. Ja sitten tää hylly on itse asiassa nyt seuraava, joka lähtee nyt. Mua pelottaa, että no tänä aamulla niin Rasmus metallilusikalla hakkasi tätä lasia, niin se on yksi kaunis päivä, kun se tuohon lasihyllyyn kopauttaa jollakin ja se menee rikki. Niin tämä lähtee pois. Tää on kyllä siis ihanan näköinen tässä ja tää on niinku tehty tää hylly tähän nurkkaan. Sopii täydellisesti ja mullahan oli se silloin yhdessä vaiheessa Kiian huoneessa vähän aikaa. Ja tää näytti jotenkin niin autiolta tää nurkka tässä, mutta nyt ei voi mitään. Pitää tehdä vauva turvallinen tästä kodista. Meillä on mun... Oi! Rasse, mitä tuli tuolla? Mitä? Mä oon kyllä tänään reen.
Mä olin mun täällä pölyyn. Sinä olin kukeliin! Voi, että nyt sinä pirreä tuonne polkille. Mä hakkaan jotain, jos sinä nyt oksaa sitä. Hihihi, mitä siinä nyt tullut suhteen? Turva polkki. Ei, nyt sä et pääsikään sinne. Voi mahuttava mahuttu. Me? Kuka se on? No saako se kävellä? Tämäkin on siis tämä hyllyn poissotto ollut semmoinen asia, mistä mä oon puhunut jo vaikka kuinka pitkään. Ja aina mä vaan puhun sitä, enkä tee sitä. Ja nyt kerran kun mä sain tuon turvaportinkin, niin otetaan nyt samalla tämä hyllykin sitten pois. Hyvä. Noin. Joo. Sitten tämä toinen. Mä oon vaan itse koittaa. Aina se. Joo. Hyvä. Joo, hyvä. Noin jo, hylly on purettu. Kiitos Nellan avun ja nyt tää näyttää, ja Rassenkin avun. On pikkusen nyt orvon näköinen taas tämä, mutta eiköhän tähän totu ja on tää nyt paljon turvallista. Tämä on semmonen ihan semmonen pieni, semmonen mikä kummaa rapalla. No niin, hyvä. Kerro ihmeessä, nainen sanoi ystävällisesti. Mulla on eräs oikeudenkäynti himpun verran kesken vielä. Se olista, mutta en antanut sen häiritä. Tapaaminen oli erikoinen. Täällä on kohta makkarasoppa valaamista ja sitten mä teen Rasmukselle vähän porkkanaa lisää tämän päivän ruokaan. No niin, mä linnoittaudun tänne omaan työhuoneeseen nyt vähäksi aikaa tekemään nyt sen Instastory-yhteistyöjulkaisut. Mä tää ne tänään sinne Instastoryin laittaa. Petri tuli justiin kotiin ja syötin tyttöjen kanssa makkarakeitto ja nyt mä teen hetken töitä. Nyt on storit siellä. Mä sanoin Petrille, että mun täytyy tulla niinku tänne työhuoneeseen ja sit mä laitoin kuulokkeekin korville, vaikka mulle ei sieltä kuulunut mitään, mutta saa vähän niinku ulkopuolisia ääniä pois, koska siis mä huomaan, että mä tarviin semmosen niinku, varsinkin kun laittaa noita jotenkin noita storeja, niin mä tarviin semmosen niinku keskittymisen siihen, että mä unohan mitään jotain linkkiä tai täkäyksiä tai jotain, niin mut joo, ne on siellä nyt. Ja mitä sitten? Mä oon ollut koko päivän sisällä, niin nyt me lähdetään Nellan kanssa pihalle. Mennään laskemaan, me ollaan tehty tohon, tai siis Petri on tehnyt tohon eteen semmosen pienen ei, nyppylän. Se on iso. Niin me mennään vähän laskemaan siitä. Se on näkee. Iso nyppylä. Iso nyppylä. Niin, se on vähän niinku rastimukka. On roskarukka meidän pihassa. Matot vielä sinne. Oho, nyt kato, sun kenkä tuli jo pihalle. Hei,
Ei! Mä en nähnyt, että se oli mun edessä. Äitillä on täällä vähän menossa kierrätykseen taas tavaraa. Täällä on tullut pikkasen lunta. Aika paljon. Tää on vähän siis on muuten tullut aika paljon lunta. Oho. Siis täällä on tullut itse asiassa tosi paljon lunta ja lisää tulee. Kappas. Meidän polkukin on ihan hävinnyt ja tää porttikaan ei aukee. Okay. En pitäisikään ostaa pari liukuria lisää. Siis täällä on ihan hirveä lumimyräkkä. Aurinko ottaa silmiin ja... Mä tuun eteen. Eikö äiti mene yksi? Ei. Oota, mä menen ensin yksi. Mä menen ensin yksi. Mistä mä menen? Mä tuun antaa vauhtia. Oota, älä anna vauhtia. Mä oon kiva, että kato mikä tuli kuoppa, kun äiti meni. Ankara kuoppa tuli tuohon mäkeen. Tuosta äiti laski. Nella näyttää nyt mallia. Nyt sä meet väkisinkin tuohon kuoppaan. Mä menen sitten. Kiiakin tuli meidän kanssa. Täällä ei pysty pitää silmiä melkein aukikaan. Ai sä oot sinne asti kierinyt. Missä sä oot siellä? Aika ne tuu sunkaan! Ne tuu sunkaan! Eikö mä oon sun takana? Me eteenpäin! Me eteenpäin! Mikä siihen on tullut? Häh? Mikä siihen on tullut eteen? Mitä pyräkkä? Mä tulin otan tän Porealta, me mennään tyttöjen kanssa kylpyyn. Mä menen pitkästä aikaa, tytöt on kyllä käynyt, mutta mä en oo käynyt siis pitkään aikaa. Mikä sen parempi keli kuin tämmönen lumimyräkkä. Tää meidän allas on kyllä tälleen osittain niin kuin katoksessa, puoliksi katoksessa. Joo, avataan allas ja mennään kylpyyn. Saunan raikkaana iltapalalla. Mulla on täällä munakasta ja perhainjuusta. Olipa kiva käydä pitkästä aikaa kylvyssä tyttöjen kanssa. Mutta mä jossain vaiheessa vähän innostuin, kun nyt tuntuu, että kaikki käy avannossa. Ja sit mä olin silleen, että ei vitsi, että oispa kyllä niin kuin siisti, vaikka mä en oikein kesälläkään tarkene uija. Mutta ehkä mä avanta on tarkene, niin nyt kun mä menin tuohon lumihankeen, niin joo ei. Mä en mene avantoon. Mikä? Että mä voisin hypätä lumihankkeen. Niin, sä menit kyllä. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin ja nähdään taas. Moikka!